Mercedes-Benz. Trucks you can trust. Tänään saamme upeaan ammattina sankariperheeseen uuden uljaan jäsenen, Kanta-Hämeen tuoretuotteen. Teemu Hyytiä on yrityksen huippukuljettaja ja aamu alkaa Hämeenlinnasta, josta saadaan kyytiin ensimmäiset tuoretuotteet. Minun nimeni on Teemu Hyytiä ja TMX Hänne tuossa lähipiirissä mua haukkuu ja ikä on 49 vuotta vielä muutama viikko. Sen jälkeen alkaa tulee se vitonen valitettavasti siihen alkunumeroksi. Mä oon Kanta-Hämeen tuoretuotteella töissä elintarvikejakeluauton kuljettajana ja tässä firmassa nyt 4. vuosi menossa. Koko ikäni ollut käytännössä auto- ja kuljetusalan hommissa töissä. Pelkkiä kuljettajahommia viimeiset 19 vuotta tehnyt. Ennen tätä pääosin linja-auton alalla ajanut express-pikavuoroja Tampere-Helsinki välillä aika pitkään ja sitten myös tilausliikennettä olin tuossa tekemässä ennen tänne Kanta-Hämeen tuoretuotteelle tuloa. Mulla on kaksi ihanaa lasta. Tyttö on 19-vuotias, opiskelee tuolla Helsingissä kauppatieteitä ja poika on 16, opiskelee Hämeenlinnassa. Tuossa aloitti rakennusalan puolen opinnot. Itse asuskelen tuossa Janakkalan puolella Harvialassa. No niin, ollaan täällä Hämeenlinnassa Kanta-Hämeen tuoretuotteen tukkuterminaalilla ja kello on vähän yli 3. Tulin tuossa kolmelta töihin ja leimasin itteni sisään. Tein paperityöt, eli järjestelin tuossa kuorman oikeaan järjestykseen, jotta osataan ne jakaa sitten asiakkaille. Ja ei mitään, tästä käännetään nippu vähän niin kuin ylös alas ja aletaan hommia. Sinne meni ensimmäisen asiakkaan ensimmäinen rullakko ja tästä vaan sitten oikeassa järjestyksessä laittaa ja kelmuttaa sitten sen mukaan, mitä tuntee ja tietää, että on tarvetta. Jos ei tiedä millainen paikka on, niin kannattaa melkein kelmuttaa, ettei käy mitään vahinkoita, tavarat pysyy ehjänä ja ei mene soosit niin sanotusti sekaisin, niin on mukava viedä sitten asiakkaalle. Etitään vielä toinen rullakko tuohon Vantalaan, niin sitten se paikka olisi niin kuin käsitelty. Papinaho Oyn tikkutaksikuljettaja Joni on saanut lastin kyytiin ja nyt matka sahalle Multiaan on hyvässä vauhdissa. Painavat puut viedään perille turvallisesti. Keurulta lähdetään Multiaa kohti ja 51 tonnia on kuusentukkia kyyvissä ja kyllähän nämä isot kuormat jo vähän veättää ja korkeus on nykyään 440, niin vähän jos tiet on huonoja, niin keikuttaa ja paaputtaa. Ja kyllähän se näin taajamissa on ja täytyy olla hyvin tarkkaavaisena ja koulujen kohdalla vallan, kun pieniä koululaisia kulkee, niin ettei ne mistään pompi eteen. Kyllähän näin isoilla painoilla ja talavikeliin ja mäkisissä maastoissa niin saa aina tarkkaan miettiä, mihin tarvii ketjut sitten laittaa ja arvioida se, että ei voi tulla isojakin vahinkoja sitten, jos ei lasket alamäkeä ja se lähtee meneen tai sitten ylämäki, että pyörä ei piäkkää. Se ei sitten välttämättä pysy siinä, kun se jää ja todennäköisesti ei pysykään. Lähtee valumaan taaksepäin. Siinähän sitten voi käydä, tai todennäköisesti käykin aina aika huonosti. Kyllähän se pitää aina sitten tarkkaan miettiä
mitä siinä vaiheessa tekee, ettei tule lisää vahinkoja. Että pitää alkaa purkamaan ja pystyykö itse ruveta purkaa vai pitääkö sitten jollain muulla purkaa. Ja uskaltaako mennä nosturiin, jos auto on kallellaan ja lähteekö se siitä vielä sitten liikkumaan, kun alkaa nosturia heiluttaa. Paljon on vaaran paikkoja siinäkin sitten. Kyllähän se vaatii tuolla metässä ja kun jotain ongelmia tulee, niin ei siellä hermostuakaan auta. Kyllä siinä ei. Se on semmonen, että siitä ei kyllä sitten ainakaan parempaan suuntaan mene se homma. Tulee vaan lisää vahinkoa ja kaikkea haittapuolia lisää. Sami Saarinen on Kivilompolon tullissa. Näissä tilanteissa on aina paljon yllätyksiä, ja kun aikataulut ovat tiukat, jännitystä on ilmassa. Joo, eli nyt ollaan saapumassa Kivilompolon tulliin Suomen ja Norjan rajalle. Tullaamaan tämä kalakuorma, ja tuossa muutama päivä sitten kollegan kanssa soiteltiin ja juteltiin, niin sillä ei ollut mennyt kaikki ihan putkeen, että tosissaan 7 tuntia oli joutunut odottamaan papereita ja mitä liian kaikkia tietoja, mitä tulli tarvii. On se tietty tuntimäärä päivässä, mikä me saadaan töitä tehdä, ja kova kiire kumminkin on koko ajan, pitää kerätä joka paikkaan, ja sitten jos jossain rupeaa tökkimään, niin se pistää aikatauluja uusiksi, ja kun lakiahan nyt ei tietenkään saa rikkoa, niin se tekee tosissaan hankalaksi kaikki ylimääräiset odotukset niin tämän työn suorittamisen, mutta se tietenkin se kuuluu vaan tähän alaan ja tähän lajiin, että sitten vaan pitää neuvotella ajojärjestelyn kanssa ja asiakkaiden kanssa, että asiat saadaan sujumaan kaikista vastoinkäymisistä huolimatta. Joo, elikkä siihen se loppui hyvä meininki. Tässä kävi vähän niin kuin pahoin pelkäsinkin, ettei välttämättä ole speditööri hommannut kaikkia tarvittavia tietoja, että päästäisiin tullaamaan tätä kuormaa. Ja nyt tässä just yritän speditöörille soittaa, että nyt vähän hoputtaa, että nyt tarvittu. No niin, Saarisen Sami Savikolta, morjesta. Kivilompolo on nyt Kivilompolossa tässä menossa Suomen puolelle ylitte. Autonumero JKZ894. Eikä mitään tietoa, vähän kalaa tässä kyyvissä. No ei nyt ei ainakaan kyllä mitään hyviä uutisia tullut, että speditöörikin sanoi jo, että varaudu siihen, että kestää. Ai että. Ihminen on käynyt Juman kautta kuussakin, mutta ne ei saa kumminkaan läheteltyä tarvittavia papereita perhana silloin, kun niitä tarvitaan. No, katsin sitten. Mennään keittelemään kahvia siksi aikaa. Teemun lastaus jatkuu Hämeenlinnassa. Pakkasesta viimeiset tavarat kyytiin ja saadaan auto liikkeelle ja ihmisille tuoreita tuotteita ruokapöytiin. Lähdetään tässä vaiheessa hakemaan noi pakkaskaavit. Meillä on Järvenpäähän 3 kaappia pakkasia, eli ne on semmoisessa pakkaskomuutessa noin kaikki pakkastuotteet erikseen, niin lähdetään tonne meidän pakastamaan. Siellä on -20, niin jos ei ole tähän mennessä herännyt, niin nyt ainakin sitten lähtee loput rähämät silmistä pois, kun käy hakemaan ne kaapit. Siitähän niitä löytyy, Jokela Järvenpää. Siitä muuta 2 kerrallahan näitä pystyy viemään, että ei tulla toinen kiekka sitten vielä. Täällä ei mitään kauhean ylimääräistä tilaa kauheasti, että tässä pitää olla kyllä aika varovainen, kun täältä menee, ettei jää käsi johonkin väliin ja voi sattua vaikka vahinko. No niin, nyt on kaikki kyydissä ja sidotaan kuorma, niin konstaapelikin on tyytyväinen ja Pakkutalo Kilani Järvenpäässä on meidän ensimmäinen purkupaikka ja sinne lähdetään kohta menemään.
Niin, huomenta. Järvenpään avaimia kuule. Keuda tänään ja Zapattani. Siitä ne ja... Mites päivä on lähtenyt tänään menee? Kaikki ollaan ihan mun mielestä aikataulussa lastattu ja kaikki okei ja ei huomannut mitään muuta. Tai oikeastaan mitään erikoista siinä ihmeempiä. Joo, mä laskeskelin, että sopi kyltiin tänään kaikki. Juu. Juu. Tulla ihmettelee, että mihinkä oot olla. Että... Joo, ei mitään ongelmaa ja ei jopa semmoinen mukava työskentelytila siihen. No sehän on se kuski. Ihanne tilanne, joo. Saa tavaraa takaisin päin helposti ensimmäistä päivää. Joo, ettei tarvitse koko ajan edestakaisin rullakoita siinä säädellä, ei mitään. Se oli ihan... Kaikki pitäisi olla okei, ettei muuta kuin radalle. Ei mitään muuta kuin turvallista työpäivää. Noniin, kiitos. Samoin. Juu, moro. Puuautokuljettaja Joni saapuu sahalle. Lajittelijalle ilmoitus ja saadaan tikut pois kyydistä. No nyt ollaan tässä Multia kylällä ja kohta saavutaan sahaan pihaan. Siinä otetaan kuormasidonta irti ja käydään lajittelijalle sanomassa kuorman tiedot ja sitten vaan puretaan puut lajittelijapöytään. Tää on liinat ja ketju irti sitten. Näin märät nämä kelit, niin tahtoo vähän liina ja ketju kun tuohon maahan pamahtaa, niin vähän kuraakin roiskuu. Että meinaa välillä päivän päätteeksi olla kyllä vaatteet aika lailla ravaassakin. Joutuu kyllä pesemään aika useastikin. No joo, ne ois siinä. Käyvän lajittelijalle sanomassa tietoja vähän kuormasta. Morjesta. Tuotiin sulle tukkia. Se olisi Metsänhoitoyhdistys Keski-Suomi ja siinähän on pöytä vielä täynnä melkein. Äkkiähän ne siitä menee sitten. Joo, ei siinä minä menen tekemään tuonne vielä hommia ja alan purkamaan kun siihen tilaa tulee. Niin kyllä mennä jatkamaan. Morjes! No joo, siinä ruppee olemaan pikkuhiljaa tilaa. Ruvetaan siihen laittelemaan. Aina jättää vaan väliin siihen, että eri puita ei mene sekaisin. Tämmöiselle pöydällehän on ihan mukava kyllä purkaa, ei oo mitään väliä mihin suuntaan on mikäänkin. Sinänsä helpompaa kuin kuorman teko, että muuta kuin vaan mättää tuohon. Taas välillä tuolta perävaunusta, niin aina hyvä jättää vähän autoon painoon, niin on tukevampi sitten aina purkaa. Joo, perävaunua olisi tyhjä. Heitetään tuosta nupista vielä loput tuohon pöydälle. Se olisi siltä osin selvä siitä. Sami Saarinen on vielä tullissa jumissa ja toivoo kovasti, että ehtii viemään lohet perille Suomeen. Tavaran lähettäjä, käsittääkseni tavaran lähettäjä ei ole saanut nyt lähetettyä tiettyjä papereita, tietoja tästä kuormasta Hätälälle, ja Hätälän taas pitäisi lähettää ne speditöörille ne paperit, ja speditööri lähettää minulle tiedot, jotka minä sitten esitän tullille. Saadaan kuorma tullattua. Joo, ja nyt on tullipaperit saatu, kaikki on kunnossa. Homma jatkuu, nyt ei muuta kuin nilkka suorana purkamaan kuorma. Lajin helppous viehättää. Kolarin ohitte itse asiassa just mentiin ja päälle 300 kilsaa olisi vielä purkupaikalle ja se, että tuossa tullissa nyt meni sitten niin kauan aikaa, niin siinä nyt pidettiin tauko pois odotellessa ja nyt tarkoittaa sitten vähän sitä, että
sitä, että sieltä ei Kivilompolon tullista vielä ihan 1-4,5 tunnin ajoajan puitteissa Oulu ajella, että uusi tauko pitää tai ylimääräinen tauko pitää pitää tässä matkalla, että periaatteessa nyt ollaan sitten taas vähän jäljessä aikataulua, mutta ei nyt mitenkään huomattavasti, mutta joka tapauksessa päivä pitenee taas 1:45 minuutilla ja tämmöisiä tapahtumia tulee lähes tulkoon päivittäin, ei siinä mennään niin ripeästi ja vauhdilla kuin vaan pystyy. Teemu Hyytiä on kovan linjan ammattikuljettaja, joka toden teolla nauttii työstään. Tuoretuotteella hän on ollut jo pitkään ja todella tietää, miten hommat tehdään. Kiinnostus on tähän auto- ja kuljetusalaan kyllä ollut ihan pienestä pitäen. Ehkä se johtuu siitäkin, että vähän oli tuolla suvun tiimoilla. Siellä oli näitä kuljetusyrittäjiä ja pääsi olemaan niiden matkassa. Ja ehkä se siitä se kipinä on lähtenyt. Ja onhan tässä tietenkin tässä ammatissa semmoinen, vaikka näitä nyt aina hommia sitoo aikataulut ja ynnä muut selvät ohjeet on annettu mitenkä hommia, mutta on tässä kumminkin semmoinen oma vapautensa. Sä oot vähän niin kuin oma itses herra, kun sä täällä meet tämän auton kanssa, vaikka sulla on kuorma täynnä tavaraa ja elintarvikkeita, mitä sun pitää jakaa tietyllä aikataululla ja saada ne jaettua, mutta kyllä tässä semmoinen oma vapautensa tietenkin on ja saa täällä mennä omin nokkinensa. Että siitä se varmaan tulee tää kiinnostus tähän ja tietenkin se normikiinnostus aina tähän autopuoleen on ollut pienestä pitäen. Ja pääosin kuljetetaan elintarvikkeita lounasravintoloihin, lounaspaikkoihin, grillikioskeihin, erinäköisiin keskuksiin. Eli päätuote on toi elintarvikkeet, mutta Kanta-Hämeen tuoretuotehan on ihan täyden palvelun tämmöinen ruokatukku, eli löytyy myös alkoholituotteet, tupakkituotteet, kaikki mitä nyt tämmöiseen ravitsemukseen ja ravintola-alaan ja ravintolabisnekseen niin liittyy, niin kyllä ne kaikki sieltä löytyy, eli kaiken näköistä tavaraa on tuolla kopissa aina kyydissä. Joni siivoaa lavaa puuroskista. Siisteys on tärkeää, jotta tikut ja oksat ei lentele kyydistä tai sojottele ympäri ämpäri. Joo, aina purun jälkeen näin, niin vähän tuosta niimpiä pois, niin ei ole tulla pitkin lennä vastaan tulevia autojen päällekään. Pysyyhän se sitten siistimpänäkin, kun ei siinä ole sitä törkyä niin kauheasti kyydissä. Vallan kesällä, niin itekin kun moottoripyörällä ajelee, niin ei se kovin mukavaa, että tämmöstä puusilippuakaan silmille lentää. Se olisi siinä. Ei muuta kuin seuraavaa pinoa kohti. Joo. Laitetaan tankki täyteen niin lähtee sitten junakuormaa hakemaan Petäjäveen päin. Tämä on joku 400 litra tankki tässä on kyllähän aika paljon kuluttaakin, että riippuu tietenkin maastosta ja kuormista ja kaikesta, mutta 60 ja 80 litran väliin varmaan sataselle keskikulutus. Kyllähän sitä itse aika paljon pystyy vaikuttamaan tuohon polttoaineen kulutukseenkin, kun ei vauhtiakaan nosta yli 80 yhtään ja pikkusen aina ennakoi ja lukee sitä tietä vähän eemmäksi. Niin saa säästöjä kyllä aikaan silläkin konstilla. No joo, seuraavaksi lähdetään tuonne Havun kylälle. Vähän tuonne Mänttään päin tästä Keurulta ja sitten Mänttänteeltä Koskenpään suuntaan. Uudella Kalifilla Saarisen Samilla on edessään viimeisten kalojen purku Hätälään. Ansaitut vapaat odottavat ja sen verran haluan sanoa hyvästä ystävästäni Saarisen Samista,
että sä olet vaan superukko, sinuun voi luottaa ja uskoa. Anna palaa veli, talla pohjaan ja täys ralli päälle. No niin, Saarisen Sami, morjesta. Nyt ois... Miten se reissu meni Hyvin siellä? meni. Siinä olisi nyt norjalaista kalaa. Joo. Iso kasa tulossa. Sinä rupiat nyt purkamaan sitä. Ja Joo, näin olisi tarkoitus, niin pääsee sitten... Siellä on kaikki on laitettu. Tuossa vielä pitää muutamia lämpötilaa ja panna ylös. Että tämä on ihan hienosti mennyt. Kyllä joo. Ei nyt ole mitään ongelmia, kun rengas pitää. Että kohtahan ne haastekelit vasta alkaa kiinni. Niin kohtahan ne alkaa tosi kelit. Joo. Tämä oli hieno keli. Nyt on ruska aika parhaimmillaan, niin hieno nätti tulee. Okei. Ei mitään, mä rupeen purkailemaan. Joo, hyvä. Kiitos. Kylmäketju ei saa missään tapauksessa katketa, kalat lastataan kylmästä varastosta, kuljetetaan kylmässä ja täällä on nyt 3 astetta lämmintä täällä kalavarastossa Hätälällä ja tämän jälkeen minun vastuu loppuu tähän, kun mä oon ne oikeassa lämpötilassa viileessä tänne kuljettanut ja semmoista. Täällä on kesälläkin kylmä tässä varastossa touhutaan. Joo, eli reissu meni kaiken kaikkiaan oikein mallikkaasti. Oikeastaan liiankin hyvin, ei nää joka reissu välttämättä ne meekään ihan näin putkeen, mutta ei ollut mitään muuta viivästystä koko matkalla kuin se, että se tullissa pieni papereiden odottelu ja tää oli helppo keikka, hyvä mieli, kaikki on nyt kunnossa, lämpötilat oli kuormasta kunnossa ja tässä nyt oikeastaan muuta kuin hyvillä mieli lastaamaan seuraavaa kuormaa ja kohti uusia haasteita. Mercedes-Benz. Trucks you can trust.